haluaisin siis ton uuden arvion, koska huolellisesti tuolla alakerrassa monen kertaan anestesialääkäreiden sovittu lääkitys on nyt muutettu niin yhden lääkärin toimesta, joka on vastoin minun hoitavan kipulääkärin Ari Ylikosken suosituksia ja muun muassa Malakan pitkää hoitolinjaa ennen tänne lähtöä. Ja toiseksi olen kärsinyt postpinaalipäänsärrystä, niin et saa sanoa sanavuoroa ennen kuin minä olen sanonut. Minä sanon ensin koska mikä minulla on. Minulla on kova kipu. Minä tarvitsen ne omat lääkkeeni. Kaikki, mitkä on määrätty juuri niin, kun ne on alakerrassa katsottu minulle tarpeelliseksi minun kipulääkärini. Ja myöskin Malakassa lähtiessä katsottu tarpeelliseksi. Saanko sanoa nyt? Niin. Sinulla on aivan sama lääkitys kuin siellä kakkososastolla. No miksi te ette tuotta minulle yhtä pilleriä, kun minä pyydän, että minä saan minun kaikki kipiulääkkeeni, eli 200 mikrogrammaa fentanyyliriireskeittiä, mikä on ohjeen mukainen sen. No miksi te ette tuo sitä? No haluatko sinä nyt sen? Minä haluan sen. Haluatko Miksi? sinä myös ne diapamit? Kyllä, minä halusin sen kaikki. Ja sitten lisäksi minä haluan tavata päivystävän anestesialääkärin, koska minulla on hälyttävä päänsärky. Sä saat nyt ne kipulääkkeet ja katsotaan sitten. Aha, minä saan ne nyt. Kiitoksia. Miksi piti tällainen sota nostaa siitä? En tiedä, kenenkä kanssa sä olet sotinut. Riittää, kun sanot, että sinä Minä tarvitsin ne, mutta teillä ilmoitti hoitaja, että teillä on käytäntö, että te ette tuo. Hoitaja ei voi lääkärin ohjeiden yli kävellä. minulle huutamaan, kun sä saat nyt sen kipulääkkeen. Kiitoksia. Mutta miksei sitä voinut edellinen hoitaja tehdä? Käsittämätöntä, miksi ihmistä rääkätään, kun ihmisen on kipulääkitys sitä varten, että se saa sen silloin, kun se tarvitsee. Ja hoitajan pitää sitä sitten säännöstellä niin kuin armon pullaa, niin kuin, että antaa pienen pala. One more thing, Mr. Poirot. Madam. It's Bob. He doesn't like living with me. You, on the other hand, seem just his sort of person. Madam, I could not the responsibility. Otherwise, it's curtains for him, I'm afraid, Poirot. Lawson saw a person wearing it the night before the accident, and it made a fearful for his safety. But sadly not enough to keep back on money. Well, I've got my solicitor working on that. The very lucky you're both doing well. And I'll be able to afford a decent place to live in. Mr. Poirot, there's a telephone call for you. Will you take it here, sir? Who wishes to speak with me? Miss Emily Adams. You'll have to take that up with her yourself, sir.
Mun pitää yrittää pysytellä tällä lailla makuasennosta, koittaa, että tuo kipulääkitys helpottaa. Ja nyt täytyy sitten, mä välitän sellaisia englanninkielisiä ohjeita jonnekin, kun mä tietäisin lääkärin nimen, kenenä mä välittäisin tosta, millä saadaan sitä aivopainetta laskettua, mitä käytetään arachnoidiittipotilaille Amerikassa, tohtori Tennat, eli ne käyttää tämmöistä glaukomalääkettä. Glaukomalääkettä hyvällä menestyksellä Amerikassa. Ne määrää sitä yhdessä opioideilla automaattisesti arachnoidiittipotilaille. Eli tämä on niin kuin mä vaan kun saisin lääkärin, jolle mä voisin välittää ne ohjeet, niin mä välittäisin sen ohjeen. No, Hän on ihan lääketieteellinen